No niin, terve Wild Culture, meikäläinen on pottuuksi. Tällä kertaa pelataan vähän lisää Far Cry 4, ja meikäläinen on jälleen kerran suoraan tässä tehtäväpaikan eessä, eli tossa ilmeisesti Jogi, vai kuka helvetti onkaan sen tehtävä, niin mennään suoraan siihen, ja katsotaan minkälaista tehtävää meillä tällä kertaa on, ja toivottavasti me päästään videokin, hetki mitä vittu, ne on niinku tehnyt oikeesti tähän meikäläisen talon vierään, jonkun saakelin tämmösen leiri itellään. Niin siis, come on, mitä vittua ukot? Mä kuulutin, että niitä piti lähteä pois tällä kokonaan, mutta ei, niin sitten meni tähän ja teki itselleen pikkusen kämpin tähän. No ei mitään, mennään tänne, katsotaan mikä tehtävä niillä on meille antaa. See? It works! I can see through the walls. What? Bollocks to that, you just heard his footstep. No, I'm deaf in one ear, remember Sao Paulo? All right, the trombone player. Yeah, one-armed trombone player. But now that AJ's here, he can settle our little disagreement. Indeed he can, but he's our guest, so let us be cordial. Ah, this one's a lovely juggler. Näitä voi skipata. Shit! That you see through the walls of perception. Well, you'll need a topper with that one, mate. No mitä vittu on taas, hei? Taasko mä nyt viiän jonnekin? Taisi niinku ehkä pikkuhiljaa ampua nuo ukot, oisko mitään? I think it will be time to kill those motherfuckers. Ne on niinku toli toinen kerta, kun ne on jollain tavalla huumannut meitä tai jotain muuta. No missä me nyt ollaan? Onko se joku flashback? Ainakin meillä on erilaiset vaatteet, jos nyt oikein katoo. Mun kello on jostain kumman syystä väärinpäin. Varmaan ihan syystäkin, en tiedä, mutta mitä helvetti. Missä me oikein ollaan? Ai mulle tuli jotain seinää vasta tää ukko. Okei, me ehkä ihan pikkusen tripataan. Okei. Elikkä sillä on karhu, mutta mulla ei ole ilmeisesti minkäännäköisiä aseita. Hirveätä ammuskelua täällä on ainakin. Mitä vittua? Onko tää niinku joku oikeesti tämmönen niinku... Aha, uppuskeikka. Onko tää niinku... Nykyhetki? Tää ilmeisesti on nykyhetki. Tää on joku kuollut. Mä saan panoksia johonkin aseeseen. Ui vitsi, mun karhu. Jos mennään tänne päin. Tää näyttää tosi trippaavalle. Tää näyttää, kun se on värit muuttu. Totta kai ne näette, että nää värit muuttuu. Näyttääks ne tuo värit muuttuu? Totta kai te näette, että ne muuttuu. Tuo ei ollut ehkä hyvä idea. I think I should run the fuck away! Lost and confused. Ui, vittu, karhu tulee! Karhu tulee! Ota se ase. Juokse vittuun täältä! Oh shit! Hei, karhu menikin auttaa tappamaan noita. Eikö se ole joku toinen karhu? Ei, kun tuo se alkuperäinen karhu. Mitä hän täällä oikein tapahtuu? Se mä oikein on. Ainakin trippaa tää ukko ihan järkyttävän paljon. Osuis mä sitä päin? Mä osun sitä päin! Kattokaa mitä hyvä jäbä mä oon. Mä osun kaikki, mutta minun pitää mennä ainakin tonne. Mä oon kyllä niin ois tämmösen trippin mäkin haluan, kun hetkellä miten meni. Mä oon strippaa vaan kuvata videoa. Siis tätä videoa, kun ois tota noin, siis tämmöset tripeissä. Mä en oo ikinä siis ite ollut missään huumeista tai musiikaa, että on alkoholia aina mitä mä oon käyttänyt, mutta sillä niinku, siis en mä tietenkään tiedä minkälainen se on se huume, mutta siis se on lähdekään niinku siis semmoista niinku, no tämä on vaan peli, tässä vaan värit muuttuu, mutta silleen niinku, että jos sillä on oikeesti kaikki ihan vitu ufoa ja kaikkea paskaa, vittu olisi jännää pelata tätä peliä, kun tää jopa vittu trippaa menemään, samalla kun ite trippaa menemään. Toimittaa apinoita. Mä en tiedä, mutta apinut vaan räjähti, kaikki vaan vittu räjähti täällä. Kollektaan toi. Mä en tiedä, mä sain XP:tä lisää sitä. Hienoa. Missing things are missing. Find them. Oi, mitä vittu niistä pommeja noissa apinoissa? Mitä vittua? Okei, okay, mutta tonne pitää mennä. Pitäis mun juosta sinne? Siis toi on jossain vuorella tyyliin. Mä sain joku Mohan Gales Journalin. Minkä takia tää oikeesti on työnnyt, ei mene journalit joka paikka? Mistä saa auto? No, mikspä ei? What the fuck not? Lähdetään täällä ihme taksilla vetämään. Niin, siinä on seinä. Jeps. Elikkä tänne pää siis. Tässä on joku tämmönen mopo-auto vaan yhäkin, out of nowhere. Mitä helvetti, siinä on kotka. Tai mikä anka puluko sen muistaakseni oli, miksi mä niitä sanoin. Let's go to the destination.
Final Destination, oi vittu sarvikuone, oi tosta välistä nyt. Moro. Aha, meni vähän hultiin. No ei maahan mitään, mitä mä sille eteenpäin. Mikäs kuva tossa on? No se on temppelistä kuvaa. Onko se temppeli, missä mä just äsken olin? Ihan kun tois just siitä. Niin tuolla on se paikka, mihin pitää mennä. Mistä tää ukko tietää, mitä pitää mennä ihan näin PTV? Ihan paikka, mistä tietää, mitä pitää mennä oikeesti? Tää vaan niinku menee jonnekin randomin paikkaan. Mitä? Mitä? Sarvikuonoja! Juoksu vittuun täältä! Mitä helvettiä? Out of nowhere. Miksi mun pitää olla... Mikä tässä alueella on? Miten? To get your gear back. Se pitää. Miksi mulla on tonne vaalea sinne alue tässä? Taas on tämmönen taksi täällä. Mitä täällä oikein tapahtuu? Tää peli oikeesti trippaa ihan vittuusti. No niin, eteenpäin vaan. Se on mukavasti tiekin. Mulla ei näyt kaavu, herra jumala vitu mopoaalue. Hetkä, miten pitkä matka päästä on? Mä vaan mietin, että mähän voisin periaatteessa... Miten pitkä matka päästä on? Okei, se on siis tämän tien päätteessä. Toki tää tie ei taida ehkä... hirveästi jatku enää mihinkään. Tuolla olisi propellivekoti jossain. No ei mähän mitään, hypätään tähän. Tässä on mennyt eteenpäin kuitenkin. Hyökkää niinku flingas taaksepäin. Osaanko mä niinku kaikki avaan päihin tosta? Vitsi mä oon kyllä skillit. Okei, mulla meni aika paljon pandeeroa. Mä ois voinut räättää ton räppu tälläkin näköjään. Mutta on, joo, tänne mennään. Katsotaan mitä tuolla tapahtuu. Voinko mä hypätä tästä vaan alas? Ja tuo mukaan onnistuu vähän paremmin kuin viime videossa. Ja mut se tulla ylhäällä. Mä kehtäis, kun mä tipun tänne alas. Ja sit pitää just takas tonne ihan ylös asti sit pituttaa. Ja sit te ootte ihan normaaleja ihmisiä näköjään. Te ette räjähtele mihinkään suuntaan. Saitaan puluja. Ja noin. Onks noin niinku jotain fasaaneja? Ei toi ehkä fasaaneja ole. Mitä ootte? Jotain riikin kukkaa. Aha. What the fuck? Kira's Meditation. Sen enää ja korvat vuotaa vähän. Sen toki, että se käy lääkärillä. Okei, olisiko tää nyt se oikea paikka, minun mun piti tullakin? Ei. No ilmeisesti vihuja. Out of nowhere, täällä on vittu kaksi karhoakin taas. Tää on yksinkin ärsyttävä tehtävä. Pitää juosta jonnekin aina, mutta siellä ei oo sitten mitään. Okei, tästä ei kuole, kun tiputa alas. Kyllä mä käyttänyt mua periaatteessa siihen, että mä tapaan tällä uisaana karhu. Käyttänyt mua siihen, että mä tapaan tällä kaikki möllit vaan. Ui, siinä on kivaa, että mä otan. This will be my car. Toivottavasti se karhu tulee meikällä sen perään heti ja tapaa mua. Noniin. Let's go, mikäs tuolla on? Eikä se tuonne pitää mennä. Minne sinne, mitä siellä on? Tää on tosi ärsyttävä tehtävä. Vaattuks vetää menemään, ui vittu käännykkä hyvä! Hetki, onks tossa mun takana? Oh, jonnekin luolaa mitään menee. Okei, musta tuntuu mun kannattaa nyt hypätä pois. Siis me mentiin luolasta luolaan. Kato vaan, mulla on kerta kuin ympyrää nyt. Okei, tää on ilmeisesti nyt se loppu. Ah, vittu puhelin soi. Voi vittu pärvää. Our concoction? Ours. You drugged me. We offered what you accepted. Ryan, you still have all your bits and bobs. No harm, no foul. Besides, now you have the recipe. Right, and you can glean the benefits of its effects anytime you want. Like a superpower. Exactly. Cool. More where that came from. You just come on back to us the next time you need a little kick, yeah? Until then, shall we? Mitä mä sanoin tapahtunut? Mulla ei mitään hajoa, koska mä en ollut tässä paikalla, you know. Mä voin katsoa ton jälkeenpäin, mitä se tapahtuu. Oh, siinä on mun ihana auto. Siis oiks jumalauta, tää on mukava auto. Herran jumala. Kun on supermestari tehdä auto, mutta no nyt. Katsotaan, eli se oli Hunting Sirens, tai joku semmonen, mikä me saatiin tosta. Elikkä Luigi on, eikö Longinus Luigi, vittu, mitä helvettiä. Jos olisi ainakin oli Luigi. Longinus on siellä. Vittu tämä kartta on iso, jumalauta mulla on tekemistä tässä pelissä vielä, ihan vittu, siis tää niinku, mä en oo ikinä edes päässyt tänne asti, tässä on se joku silta täällä jossain. Onko se tuu, ei kun se on nyt jossain kuitenkin täällä silta, että se menee tonne alueelle ja sitten kuolee, kun sinne menee tälleen. Mä en halutaan mennä tonne Longinuksen luokse,
Me ollaan kahta vähän, minkälainen tehtävä se on. Mistä me päästäisiin nopeita? Mulla ei mitään hajua, mikä olisi nopea reitti sinne, koska en ikinä tule käydäkään. Mutta käydään, tossa on tie vieressä, okei, menee siihen. Mutta kuitenkin, eli käydään tuon loginnuksen tehtävä, katso minkälainen se on, tehdään se. Ja sen jälkeen varmaan lopetellaan tämän videon siihen, eli tuota, mennään sinne. Toivottavasti, että se on hauska tehtävä oikeastaan. Äsken oli vähän tommonen, mitä helvettiä vittu saadaan tehtävä, mikä sieltä tulee. Sitten tulee perus auto, please. Elikkä tehkö mitään mulla. Missä näistä tietää, että se on muuten minä? Onko se jotkut kuvat niinku, onko ne niinku joku semmonen printattu naamaa semmonen? Oh, siinä on tommonen vittu sovjet-räkkä. Vittu Venäjä-räkkä. Tommosia ei kannata koskaan. Niitä ei oikeastaan mitenkään tuhottu, ellei. Fortresses. Fortresses are heavily defended outposts with more troops and tough defenses. Invite a friend to play co-op and take down the fortress together. Or use your guns for higher targets to summon backup. And even the odds. Okei. Onks Fortressissa lähellä vai? Ei varmaankaan. Mut eikö tossa oo? Ton mä oon ite muistakin käynyt joskus kerran. Tossa on joku minefieldi muistakseni lähellä. Eikö sillä on morttari myös? Mutta noin. Mä en aio tota nyt käydä läpi. Voisko... Hei. Voisko lähteä pois? Mä en aio tota nyt käydä läpi. Mä oon ton aikaisemmin käynyt läpi kyllä. Yksin kävi se ihan. Mutta. Pitäis mun tehdä silleen jotain? Pitäis mun käydä ottaa se joku... syöpä sillä näköjään. Eikö pitkä se oikein lenti? Siinähän se on. Mutta niin, yksi missä on siis käynyt ihan yksin kävisen paikan läpi, se oli ihan suutalaisen challenge paikka käydä läpi. Ensinnäkin mulla oli iso ongelma, päästin sisään, sitä kuolin musta aika moneen kertaan, kun mä menin sinne. Mutta ei se nyt sinänsä se kummempaa ollut. Heti kun sinne sisään pääs ja varo vaan luoteja, niin kaikki oli ihan hyvin. Kaikki oli selkeä tosi hyvin. No niin, siellä on se longinus. 300 metriä vielä, ei paha, ei paha. Seuraavan tää tieni luultavasti päästään ihan suoraan siihen. Kohille. Ja tää auto on tosi nopea. Tää on helppo ohjata, tosi nopea. Ja tää on tämmönen sutulaisen pieninkin vielä kaavan päälle, niin tää on tosi helppo oikeesti ohjata. Ja tää nyt ohjas mut ihan päin persen reikää tää vitun vekoti. Oliks tää nyt semmonen jonkunnäköinen... Tää kääntyykin ihan saadaan nopeasti, mutta täältä varmaan kannattaa meidän mennä sinne, mihin me halutaan. Tää näyttää vähän oikeanlaisemmalta reidellä kuin toi äskenen. I'm coming, Longinus. Long Anus. Vittu Long Anus. Pitkä perseyt. Mikäs on mukavampaa kuin pitkä perseyt? Ja ainakin nautin aina päivän päätteeksi vähän pitkää perästöitä. Vähän mietit, mitä vittu mitä sä ajattelet. No niin. Elora. Eiku niin, onks tää se vittun asejävä? Onko tää longinus se asejävä? Mikä toi on? Tai ku kasvi. Hyi vittu, mitä tommosen haluais koskea? White leaf. Toi näytti ainakin jokin smäkäpuulle. Longinuksen smäkäpuu. Siihen muutaman kerran ehkä tullut se jätkä. Mut you anyways. Longinus. Elora. Eihän loinut se asejäpää ollut, oliko se? Ei se, on se se. AJ, my child. I was just thinking that we should work together, you and me. And now Providence has provided the means. Blessed be the Lord, my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle. That is Psalms. It means do what soldiers do best, even if it requires you to come to a godless country like this. As soldiers, varo mukava omille matoille tai noin sylkeen menemään. Tän yhtä ihmettelet, että se on siihen puuhunkin ehkä muutaman kerran tullut. Guns, AJ! Guns! Without them, how else will we pass through the sea of trouble and calm the surging tides? Help me, AJ, and the Golden Path will receive their guns. Okay. Praise God. And the scales have fallen from the boy's eyes. Tuo on vitu hullu näköinen jätkä oikeesti. Leaving over the mountain by helicopter, but it went down. I need you to take this tracker and recover the ship hut. Joo, mä oon oikeesti ihan suuresti kyrviin nyt tässä, kun mä en voi skipata näitä katsoja ja millään tavalla. Niinku itestään kiinnostaa kahta näitä ollenkaan, mutta toki koska tää on Let's Play, niin tavallaan siihen kuuluu myös nämä mainokset. Amen. Amen. Now go! Joo, mä oon menossa. Mikä silloin? Onko se joku traderi vai mikä hälytti toi? Mun auto hävis! Miks? Minun auto hävis! Oli tässä just kivas, mut ei. No niin, mitä sä haluat? Sä oot joku traveller, joka vie mut varmaan. Himalajalle, vittu. Onko se tossa meidän naamaislaivat kenties noin? Kivat pikku vuoristot vai onko tää nyt joku eri vuoristot? Onko... En minä tiedä. Tuu puluu vittu siihen. Onnistuuko mä oikeesti ampumaan hutia tosta? Mä oon jokin sentin päässä. That is excellent news, AJ. But be wary when you reach the crest,
The Royal Army has likely dispatched men to secure the chopper's cargo for themselves. No, ylläri pylläri. Write them down if you must. Was looking like a demon at night. Mitä mä voin ottaa käyttöönsä? Siinä luki vaan, että X-stä vaihtaa asetta, mutta siinä ei lukenut, mitä mä saan takaisin. Osuinko mä siihen? Taisin osuttu jotenkin headshotin. Ok. Täällä muistaakseni on semmosia jotain ihan hirveen kyrpävihoja. Enemy vision is limited in the Blizzard, use it to your advantage. No eikö minunkin visionin pitäisi periaatteessa olla vähän jollain tavalla rajoitettua täällä paikassa? Tällä niinku kaiken järjen mukaan mulla ainakin pitäisi olla silleen, että niinku ei tämä ihan täysin sama näkyvyys on mulla kuin tuolla keskellä trooppista viidakkoa, vai mitä helvettiä, mikä paikka tuota onkaan, saaristoa, trooppista saaristoa. Siellä on pari kikkelin viitkuttajia. Ai jaa. Tässä on aivan saatanan vaikea ampua täällä Blizzardissa. Joksinkin ei sinänsä tullut yllätyksenä, mutta... Sinänsä kyllä oi mitä vittu, mitä helvettiä, missä? Miten vittu sitä sinne onnistut menemään? Okei. Okay. Voinko mä mitenkään searsissa? Voin. Jos mä saan sulla pateja tai jotain, niin on se bueno. Oho, piumi. Mitä? Miksi sä otti tämmösen käyttöön? En osaa sanoa. Okei, nyt joku ampuu minua aika pahasti. Ootsä se sinä, joka estää sen? Mitä tää ammut tarkasti? Miksi minä ammut tarkasti? Controlled heal, mä taas noin napiin. Mitä mä saan tän pois tän? Maski, mulla ei varmaan... Okei. En mä tiedä, se on mulla päällä. Mä tiedän, mitä mä saan sen pois, mutta se on siinä. Se on vihallinen aikaa, se on ihan tossa mun vieressä. Elikkä... Takedown! Ai jaa, takedown on ihan onnistunut, mä kuolen sen takia. Okei, mä ihan kuolun vielä. Melkein kuolin. Herranjumala toi lähellä. Ai... Tää tekee siellä. Eiku niin, mä muistaakseni pelaan vaikeemmalla. Pelaanko mä vaikeemmalla? Mä oon pelannut vaikeemmalla vaikeasta tasolla. Mä en oo ihan tässä varmaan pelaanko mä vaikeemmalla vaikeasta tasolla, mutta tää noin... Holy shit, nää tekee paljon damagea. Pelaankohan mä vaikeemmalla? Kuka tästä osaa sanoa, pelaanko mä vaikeemmalla? Varmaan joku tässä osaa sanoa. Mä voisin varmaan kaahtukin jotenkin asetuksen, mutta nyt ei oikein natsa se tohon. Elikkä täällä ei ollut mitään, täällä on auto meille kyllä. Mut se mistä oikeastaan onkin. Mä en tiedä pitäisikö mun noin... vaihtaa tämä ase johonkin. Tää on todella todella surkea ase tähän ampumiseen ja muuhun syöpään. Oksygen kanisteras. Okei. Okay. Onko siellä niin vähän happea täällä ylhäällä? Tai niin paljon tuulaa varmaan, että on tosi vaikea hengittää. Happi on ohuempaa täällä. Täällä. Korkealla. Niin on vaikea hengittää ilman happinaamaria varmaan. Näin mä nyt olettaisin. Onko se Snippendale? Oh, se on varmaan meillä se Snippendale, musta tuntuu. Ei varmaan ongelma tässä se, että mä en tota noin... moottorikelkka, jes, mut himmu, tässä on vaihtaa mun yhden käden ase johonkin. Vittu, moottorikelkka tulee parhaiten. Mä haluaisin oikeesti moottorikelkka itekin. Muistin, kun isällä on ollut moottorikelkka, mutta se... Tietenkin nyt silloin, kun sitä ei enää voi käyttää. Eli kun se on myyty poikkeen, niin nyt mun tekee meille ihan vitusti ajaa sillä. Mut silloin sitten, kun tota noin... se oli silloin siellä, ja sitä pystyi niinku... Hetkinen, mitä mä sanoin? Niin, eli silloin, kun se moottorikelkka oli sillä isän luona, niin mä en halunnut ajaa sillä ollenkaan. Okei, okay, joo. Mut sitten... Nyt kun sitä ei oo siellä, niin mä haluan ajaa sillä ihan perkeleessä. Mut eipä sitä tietenkään voi ajaa, kun sitä ei oo siellä. Mitä vittua? Elähän tota sitä vittu! Mitä on viiderin vittua? Tuo helvetin isoja susuja tuli yhäkin vaan jostain. Hyi helvetti, siis tällä vittu mulla tämä mun pitää vaihtaa tätä pistoliakin vähän laadukkaampaa, vaikka jonkin submachine gun, niin tää on aivan vitun syöpäinen ase. Eikö mulla periaatteessa 3 asetta vai? Eikö mä oon ostanut holsteria? Mä en oo varmaan hommannut holsteria. No niin. Täällä ei osaa se artsi. Musta tuntuu, että sen pitäis luultavasti kaiken logiikan mukaan olla täällä helikopterin lähellä. Eli sitä sitten joku on raahannut jonkin. Siinä on ruumis. Nothing. Oi vittu, siellä on susi. Ei, mutta kaikki on susi. Mene. Living mission area. Oi, mitä vittu, mulla on siis joku puri mua. Niin mulla tuli jäätä käteen. Okei. Okay. Seems like it. Vittu on vaikea ajaa, kun täytyy tätä kättää eteen.
Ei vittu, tää on monta paikkaa, mitä pitäis kahtoo. Adelaide, se on tietenkin se viimeinen paikka, mitä mä en, eikö niin? Se on perus. Perustetaan. Ai vittu, miten nopeita työ ootte! Ai! Hän niinku kylmän viileesti vaan juoksee, mut mä eikö se perään, niin lähtee sieltä hakemaan noita toisia tyyppejä. Vittu, nuo juoksee nopeesti, ne juoksee nopeen kuin moottorikelkka menee. Ihan suurta sen nais, mutta täällä on jonkinlainen shipmentti jossain. Tietenkin se on luola, tietenkin tää on ihan saatana iso luola vielä. Mä ehkä satun muistamaan jopa, että missä se oikeesti on se shipmentti. Mä oon käynyt tän tehtävän aikaisemminkin, joo. Oon käynyt aikaisemminkin tän tehtävän. Tuolla ei oo mitään, eikö se on tuolla päin jossain. Siellä näkyy joku ihminen. Se on kuollut täällä johonkin tanoin, ei sen tietenkään ole mitään. Laatikko is fucking empty, yllättikö taas? Mitä? No, karhu, fuck you! I don't like you, but I know you like me. Mut pakko jos karku, hyi vittu. Ei tommosen surprise bootsexia saa tulla tolleen vaan. Hyi helvetin, helvetin, helvetin. Oikset yhäkin kulman takaa vaan tulee karhu sille, moro! Mitä se on päässyt pois mut tuolla? Toki osa se varmaan jotain muuta kautta kiertä kuin tosta vaan. Noniin. Nyt sitä moottorikelkka. Yksi saa tulla ylhäällä. Ylhäällä, missä ylhäällä? Missä tuo on? Sitä ei vaan näe mulla. Okei, okay, tuolla pitää selvästi mennä seuraavaksi. Mulla ei näyttää seuraavaa paikkaa tossa niinku kartassa. Jos tuolla se on, mutta toi näkyy lähimmänä. Mitäs nuo on jotain ihmissyöpiä? Jos se ei ois täällä ylhäällä, niin mä kyllä nauran kovasti. Tais korjaan täällä alhaalla. What the fuck? Ai jaa. Mistä minua oikein ammutaan? Musta tuntuu parempikin sanoa täällä, että mistä minua ei oikein ammuta. Eikö mä pysty poraa sua oikeastaan sitä? Mutta oikeesti niin kovaa toi sen, että mä en pysty ampua. Oi vittu. Täällä on ihan vitusti porukkaa. Mistä? Osuinko mä siihen? Ei per... Ei tästä tule mitään näillä aseilla. Eikö pakko luovuttaa snipuun jonnekin? Oikeesti, ei tästä... ei tästä tule mitään snipulla ja tuolla paskalla pistolla. Missä oot? Mun pitäis nähä se just. Ei näet tule kumman hiilaa, olisiko mitään. Ei nyt. Noi, helppo homma, ei mitään hätää. Okei, elikkä... Mä en toi nyt tos nipaa rupea käyttää, koska se on aivan syöpäinen tähän tilanteeseen. X2 apu GPS, onko se siinä? Siinähän se. Ja täällä on tietenkin tyhjä laatikko ja se on viimeinen paikka. No yllättikö tuon oikeesti? Et on pitäis olla minkä näköinen yllätys sulle enää, että se on empty. Se on toi viimeinen paikka, mikä tuolla jossain on. Miten mä tonne pääsen? Tässä on tuolla ylhäällä vuorella. Mistä pitäis mä sinne oikein pääsen? En ainakaan tuolta! Hui helvetti! Hui saatana saatana! Olipas lähellä oikeesti. Tää oli tosi tosi lähellä. Hui helvetti! Menis ripulaan housuun nimittäin justiin tosta. Se on nyt loppumatka ehkä on kävelyä, tästä pitää mennä. Pansilla jos, mutta en mä uskalla ainakaan tätä kautta mennä tonne. Okei, päinkö mä tästä jotenkin helposti sinne? Näköjään. Miten tässä Mouse 1 oli? Okei, hyvä. Mulla on ollut tuon nappi näitten mun kuvassa sitten välillä, että mistä mä niinku pääsen ylös, mistä mä pääsen alas. Ei niinku todellakaan mitään muistikuvaa melkein ikinä. Climb. Sitä on niinku nopea reitti. Mä viimeksi muistaakseni kiersin jonkin helvetin perseeseen tossa. En muista edes löysikö mä sitä oikeeta paikkaa. Mut täällä se ainakin muistaakseni on jossain. Nop. Ai sillä on toinenkin! Elää. Oliko se nyt viimeinen? Vittu, please oli viimeinen. Huh. Mitä helvetin Snow Leopardia nämä oikein on? Jotta Leopardia ainakin on, mutta mitähän nää oikein on? Snow Leopardia ne olikin, katsotaan nättiä. Toki ne joo, me ollaan jossain vitun vuoristoalueella, ja sit hirveesti voi mitäs
ruohikkolepardi aika alo. Okei, varmaan ruohikkolepardi tietenkään on mikään juttu, mutta tuli nyt mieleen, kun on Snow ja sitten voisi olla vaikka Forest Leopardi. Vaikka mitään, mutta anyways, eteenpäin, etsitään se paikkaa. Se on jossain täällä ihan ylhäällä, eikö ookki? Se on siinä. Here it is. Mä tiedän, että se on sillä, miksi mä voit... Noniin. Se on melko pakko olla siinä. Jaa. Miks mun nyt oikein pitää mennä? Returto Longinus. No niin. Mitsi minä nyt sinne pääsen niinku nopeeta reittiä? Sitten nopea reitti nyt saattaa olla tätä kautta, mutta tietenkin saattaa olla olemattakin. Okei. Okay. Tää ainakin vie meidät suoraan ainakin alas. Miks tää menet sinne... Miks tää menet sinne tonne sen karhun paikkaan kenties? Aha, mitä? Mitä tapahtuu? Siis mä olisin halunnut hypätä alas tosta. Mä en tiedä miksi tän otti kiinni tosta. Tää nyt vie meidät sinne karhun paikkaan. Okei. Okay. We are in the cave of the bear now. Domain of the bear. Beware the bear. Tomikas sitä jo lähellä. Siinähän se. Alright then. Mennäänpäs tähän. Tomikas tulee vastaan mua täällä. Tuttu juokset. Mene. Juokse. Vittun nopeasti. Karkuun. Perässä on karhu, joka haluu pyllyy. Mulla on hyvä pyllyy. Elä sitä syö. Kiitos. Okei, noin hyvä. Olis mä inhon karhoja kaikki. Oikeesti mulla tulee vitumoista heateningistä aina kun tulee joku tommonen öllimölli lähelläkkää meikäläistä tossa niinku. Siis just tolla mitä toikin tuli tossa ihan niinku suoraan persereen viereen tuli toi karhu. Mä oon nyt kuumottu, että ne tekee mun finisher move muuhun, et niinku vaan hyökkää päälle ja puree mun perseen irti. Olis se tosi kuumottavaa. Ei! No mitä? Ei tämä on vittu reilua! Siis tulee ensin pari suutta kolme kipaletta siis, että tota noin tulee vielä ihmisiä ja hiilappanen vähän, sitten mulla on ilmeisesti nyt on harri, kun mä otan näin tosi paljon ota osumaan näistä tyypeistä. Elää nyt hiila, elää! Yksi kuoli sinne. Yksi on tossa ihan mun vieressä. Missä? Siellä on yksi. Mä osuin sitä ilmestää noin käteen sitä toista aseeseen. Headshot. Täällä on yksi vielä. Jumala, että täällä on helppo ampua täällä AK. Se on aivan törkeen helppo. Mä en tarvitse ruveta ostamaan AK. Mutta toki snipu on siitä parempi, että sä oot enemmän pojassa, että niinku käyt semmosen paikan läpi esim. Vaikka semmoseen settlementin, vaan mitä ne on, semmoista outpostit. Sä käyt semmosen läpi ilman, että sä niinkun... hommat tota... No mitä vittua? Hommat hälytystä, niin se on paljon parempi XP ja saat enemmän rahaa tietenkin niin siitä, jos ei tule minkäännäköistä hälytystä. Niin snipu on siihen tosi hyvä. En mä tiedä, pystyisikö mä pitää niinku snipua AK tai tälleen. Mutta toki mä voin ottaa sen, että mä tanoin, jos mä hommaan mulle toisen holsterin, mepön holsterin. Täällä on tänään paljon vihollisia, täällä aikaisemmin on näin paljon vihollisia. Mun jos mä hommaan toisen holsterin itselleni. Täällä on helikopteri jossain, mut niin, toisen holsterin niin se auttaa mut tosi paljon siinä, että... Mulla on helpompi käydä sitä läpi niitä kaikkia paikkoja. Sori, että meni ihan päin vittu mun puhelimen, kun mä keskityn tähän peliin. Ja yritin miettimään, että mitä mun pitää sanoa. Ja pitää just tehdä vitun nopeasti karkuun! Toimiko me päästään karkuun? Onko tää helikopteri niinku mua vastaan, vai onko se tulossa tappaa, vai onko se tulossa hakee mua? Mä pitäis olla periaatteessa se tyyppi, joka auttaa, mut siinähän se onkin sepä, hienoa. Hellurei. Lähetään helvettiin täällä. Toi jopa niinku siis vaan chillas tossa seisoo ja höpötti vaan höpötti menemään koko sen ajan. He returns! Small box, as requested. I thought it was gonna be a weapon shipment for the Golden Path. That's why I went. And it is appointed unto men once to die. Mikähän toi on? Se on varmaan joku dildo. They lied to you. You know this. People call it the circle of life, but life is built on a pile of bones. You eat, or you are eaten. Animals call it survival. Humans call it business. Are those business, AJ? Tätä oikein on, sanotaan timanttia. I was saved by a bullet to the head. It
killed the old me, the terrible me, one you would have called a warlord. But that bullet, it made a hole in my skull that allowed the light of God to slip in, and I was baptized by the waters of Coca Falls. So those diamonds. Leviticus 17:11. For it is the blood that makes an atonement for the soul. These are remnants of my past transgressions. Each diamond is a sin, and my hands have committed many. And the weapons for the golden path? They will have them. And better. Go! Tell Amita and Sabol they will be getting their weapons. And they may also want to know that the Blue is preparing a large shipment of opium at the old tea factory. Wait, opium? Another terrible business, AJ. Now go and tell them, and when you are finished, come see me, for the Lord's work is never done! Mitä helvettiä, mä vaan niinku glitsasin läpi tosta ovesta. Mut okei, okay, eli me hommattiin sille timantteja tuolla. Pikku wingsuitti, no se on ihan toki kiva. Eikö mä saa, siis eikö mulla ollut aikaisemmin vittu wingsuittia? Wingsuit aku, mulla aikaisemmin ei ollut vittu wingsuittia. Oikeastikko. Ootko vittu tosissaan? Mä eikä hyppinyt menemään. Sä etikö mulla ei varmaan tullut sitä wingsuittia silloin viimeksi? Ei jumalauta, mä eikä vaan niinku hyppäs ilman wingsuittia suoraan turvalleen. Ei jumalauta, minä oon kyllä ihme dumbass. Ei perkele. Toki meillä ilmeisesti taas siellä uusi Longinuksen tehtävä. Onko se mennyt niitä vittun Golden Path-tehtäviä missään? Vieläkään. Shangri-La Tanga. Enter the world of Shangri-La in this mission, Amartus Larram of Faction. En mä halua tehdä, koska mä haluan päästä vittun päätehtävää vihdoinkin eteenpäin. Siellä on Golden Path mission, se on suoraan meidän eessä päin, mutta... Meikäläinen lopettaa tämän videon tähän. Toivottavasti tykätä tästä videosta. Muistakaa kommentit, tykätä ja supata mun kanavalla, jos mitään semmoista vielä ole tehnyt. Mutta nähdäänpä seuraavassa videossa, eli se on meikäläisen puoresta. Meikäläisen puoresta. Molo.